Korjaatko pyörää, korjaatko? Onks jotain vikaa, onko? Onks väärä työkalu, onko? No. Nyt sä menet väärinpäin siihen. Sä menet väärinpäin. Tuliko pyörä kuntoon, tuliko? Oi! Polje siitä, polje. Paina. Ai ai ai. Ai ai ai. Ottaaks iskä sen? No laita jalat polkimille. Laita jalat polkimille. Pois. Ots pois? Joo. Anna käsi. Noin. Tuliko ajettua tarpeeksi? Tuliko?